No niin, eli yksi esimerkki, mikä tehtiin tunnilla, niin siinä oli tämmöinen jonkinlainen tuntikirjanpito. Kirjoitan tuohon soluun. Ja laitettiinkohan me se alkamispäivä johonkin tänne näin. Mä laitan nyt vaikka 1.5.2015 ja sitten tämmönen lista tehtiin, että tohon laitetaan yhtä suuri kuin tuo, sitten seuraavaan on yhtä kuin tämä plus ykkönen, eli kasvatetaan yhdellä. Ja sitten tästä klikataan se ja laajennuskaavalla noin, ja niin, että jos kuukaudessa on se 30 päivää, niin 31 päivää maksimi, niin tuonne asti venytetään sitten kahvasta ja saatiin sinne riittävästi näitä päivämääriä. Tähän kohtaan pistin semmoisen funktion, joka taikoo tuosta viikonpäivän, eli laitoin on yhtä kuin kirjoitan vii, niin tuossa jo lukee viikonpäivä, tuplaklikkaus tuohon, niin ei tarvitse kirjoittaa. Järjestysnumero se kaipaa, niin en pysty näyttämään tota, missä se päivämäärä oli, mistä tämä piti ottaa, niin siksi näytän tuosta vierestä ja nuoli alaspäin. Niin tuolla se saatiin ikään kuin osoitettua se solu, joka jäi vähän tuonne alle. Puoli pilkku, ja nyt kun Suomessa ollaan, niin viikko alkaa maanantaista, eli tuo kakkonen, tuplaklikkaan tosta. Ja sulukkiin. Niin nyt se katsoo, että vitospäivä, eli tämä on niin kuin perjantai on sitten vitospäivä, 1.5. Merkkaan ja vedän kahvasta. Tuosta muuten voi tuplaklikatakin, niin ei tarvi vetää se. Tuplaklikkaus se automaattisesti vetää niin pitkälle, kun olettaa, että se pitää jatkua. Yleensä toimii luotettavasti monessa tilanteessa. Ja sitten tarvittiin semmoinen solu, missä oli näille viimeisille päiville se päivän numero, koska nyt jos tämä aloituspäivä onkin helmikuussa, niin silloinhan täältä pitäisi hukata näitä tietoja. Niin sen hukkaamisen helpottamiseksi niin otetaan yhteen kenttään, että mikä päivä on menossa, ja teen uuden sarakkeen tuohon A ja B väliin siten, että B:stä hiiren oikealla ja lisää, niin se tulee niin kuin aina sen valkatun sarakkeen vasemmalle puolelle se lisättävä uusi sarake. Ja tuohon pistän tämmöisen funktion vaikka, että on yhtä kuin päivä. Ja järjestysnumero on tossa ja sulukkiin, niin sieltä tuli sitten tuommoinen ja vedän kahvasta. Tai oikeastaan tuplaklikkaan tuosta, niin se meni tänne. Eli nyt se osasi tuosta huomata, että se päivä muuttui ykköseksi tuossa kohtaa, kun kuukausi vaihtui. Ja nyt voidaan tehdä sitten tänne näitä eri työjuttuja, valmistelu, toteutus, asiakaspalvelu. Vaikka jotain otsikoita näin ja vähän isommat kentät, että tekstit mahtuu. Yksi otsikko voi olla yhteensä ja sitä meillä oli tämä ylityökenttä tuossa yhtenä. Ja halusin sitten, että kun tänne tulee näitä tietoja, niin tuohon tulisi summa. Ja Sigma-nappi, niin se tekee summan ja täytyy vain tarkistaa tuo laatikko on oikeasta kohtaa, mikä summataan. Ja sitten enteri. Sinne tuli hienosti summa. Sitten meillä oli tämmöinen ylityön raja. Merkkaan se vaikka tähän. Ja 7. Ja nyt kun tehdään sitten tarkistelua, että onko toi yhteensä tuntimäärä suurempi kuin ylityöraja, jos on, niin lasketaan vähän miinuslaskua, jos ei ole, niin laitetaan tuohon 0.
Eli jos funktio on silloin hyvä, on yhtä kuin jos sulku, totuustesti, tuosolu, suurempi kuin tuosolu, puolipilkku. Jos se on totta, niin mitä tapahtuu? Silloin tästä pitäisi miinustella tuo puolipiste. Jos se ei ole totta, niin mitä tapahtuu, niin vaikka lainausmerkit ja sulukkiin. Se jäi tyhjäksi, mutta katsotaan, kun täällä vähän muuttuu nämä tiedot, niin toimii. Eli nyt siltä 7 ylittävältä tulikin ylityötä. Ja nämä voi sitten vetää kahvalla. Tos muuten se tuplaklikkaus ei nyt toiminut, niin sitten mä joudun vaan kahvalla vetämään sen tonne. Ja sitten yksi mitä me tehtiin, niin me värjättiin punaisella sellaisia, mitkä oli sunnuntaita. Maalaan tästä tämän alueen, missä tätä tietoa säilytetään. Ja rupean tekemään semmoisella kuin ehdollinen muotoilu, uusi sääntö. Ja säännöksi valitsen tämmöisen kuin määritä kaavan avulla, mitkä solut muotoillaan. Ja kaava luodaan sen perusteella tätä valitun laatikon vasen yläkulma, mitä siinä niin kuin tapahtuisi. Ja laitan, että yhtä kuin toi, yhtä kuin 7. Kun klikkasin soluun, niin se heti lukitti sen. Mutta nyt tavallaan se muotoilusääntö, kun siirrytään solussa toiseen, se muotoilusääntö tavallaan niin kuin vaihtaakin soluviittausta. Eli nyt haluaisin, että A-sarakkeeseen kyllä koko aika verrataan, mutta ei ole väliä millä rivillä olevaan A-sarakkeen, niin tuon rivin numeron edestä otan dollarin pois. Eli tämmöisen jätän ja muotoilen ja täytön pistän sieltä punaiseksi. Mä laitan vähän tommosen himmeemmän punaisen nyt, että saa paremmin selvää ja ok. Ja ok, niin se koko rivi sitten aina muuttui punaiseksi, että täällä oli viikonpäivässä 7. Jonka jälkeen tää sarake voidaan piilottaa tosta hiiren oikein ja piilota. Niin ei tarvi nähdä sitä välttämättä siellä ollenkaan. No nythän me tehtiin muuten tohon sitten sarake, jossa tämä tieto oli uudestaan, eli hiiren oikee tuonne ja lisätään tohon väliin sarake. Ja normaalisti tähän niin kopioidaan on yhtä kuin merkillä tuo tieto. Ja kopioidaan se 28 sinne saakka. Näin. Mutta nämä loput, niin joko se kopiointi tapahtuu tai sitten se ei tapahdu riippuen tuosta arvosta. Laitetaan tämmöinen jos-funktio, on yhtä kuin jos-sulku, tämä solu, alle 10, puolipilkku. Silloin tulee lainausmerkki, pelkkä tyhjä, puolipilkku. Jos se ei ollut alle 10, niin tulee tämä. Ja sitten sulku kiinni. Ja tyhjäähän sinne tuli, mutta silti mä merkkaan sen ja vedän kahvalla noin. Katsotaan joku toinen kuukausi, 1.5.2015, niin nyt se tulikin näkyviin. 1.6.2015. Viimeinen jäi piiloon, koska se meni toisen kuukauden puolelle. Eli tällä tavalla, ja toi oikeastaan nämä kaksi piiloon. Merkkaus ja hiiren oikee ja piilot. Nyt on hieno. Tänne sitten vielä tohon kohtaan vaikka, että pistetään otsikko, että summa, tohon sigma. Se ei hoksannut, mistä se sigma lasketaan, niin toi 31, toikin pitää huomioida, siihenkin voi tulla tietoa. Siitä vedetään ja tonne ja enterin, niin se laskee summaa ja sitten merkkaan sen ja kahvasta näin, niin tuoltakin tulee summaa. Tänne sitten, kun alkaa tulla näitä numeroita, niin summa kertyy tänne ja kokonaissummat tuonne. Eli tämmönen tehtiin
tunnilla. Ja siinä oli tosiaan tämä ehdollinen muotoilu ja sitten jos-funktio oli semmoisia mielenkiintoisia, mihin kannattaa nyt erityisesti kiinnittää huomiota.